Tässä ollaan nyt lähdössä Oddan leirintäalueelta ja oltiin tässä 4 yötä. Joo, me pyhäiltana tultiin. Kello on 7:10. Torstai-aamuna 15 on lämmintä ja tämmönen puolipilvinen keli. Nyt on säiliöt tyhjennetty ja uutta vettä tankattu ja tuossa se näkyy, ei se nyt se meidän se leirialue missä oltiin. Tuossa on automaatti, mihin se maksetaan vai? Täällä me ollaan Vuorikossa. Tänne on tehty hieno kävelyalue. Ei ollut sillä toista mitä, mutta sitten käänti niin tämmöisiä. Ei. Ollaan tässä Keilon leirintäalueella. Ja... No niin, nyt lähdetään tästä parkista. Käydään roskat viemässä ja tyhjentävässä säiliöt ja lähdetään jatkamaan matkaa. Tässä oli todella hyvä ja rauhallinen olla yötä. Kaikki nämä parkit oli täynnä tässä ympyrässä ja keskellä. Että... Mä en tiedä, onko tuolla takana, meidän takana oliko sitten vielä parkkia. Että... Vielä ei ollut ketään, mutta tässä keskellä oli kaikki kyllä ihan täynnä. Nyt ollaan Peittostooleniin saapumassa ja ei ole enää kuin sinne Piittihornille 12 kilsaa tästä. Katellaan, että jos käy tässä Intersportissa. Lähdetään tästä Peittostoolenissa, käytiin Intersportissa hakemassa Niinallekin vaelluskengät. Lähdetään sitä meidän vaelluskohetta kohti. Tuolla eessä on se Piittihorn, mihinkä me ollaan nyt lähdössä sitten käppäilemään. Tässä ollaan Piittihornille liittynyt ylös menossa ja testataan molempien uusia vaelluskenkiä, että miten ne toimii.
Aatolle nyt. Ja kello ruppaa olemassa vartin yli 4, eli 4 tuntia ja vartti kestämään reissuna. Hyvä, että oli kenki. Aatoja on hävinnyt puolet poikkeen, mitä lähtisi. Niin se kyllä huomasi, että ei siellä enää ihmisiä ole.